Haastetaan K-Market 3 kauppias Miika. Kumpi meistä on nopeampi kasaamaan display? Mitä veikkaat? No ei tää ensimmäinen ole, enköhän mä tää voita. Ihanaa, mä tykkään näistä itsevarmoista miehistä. Mitäs meillä on panoksena? Ootko lounas hyvä? Kiinni veti. Kakko. Let's go! Ja selostamon puolelta katsottuna alku näyttää hyvinkin mielenkiintoiselta. Miikalla on selvästi mattoveitsi apunaan pahvilaatikon aukaisemisessa. Siinä missä Annukka Ressukka ei oli varsin ilman mitään kunnon työkaluja. Mutta onneksi hän oli niin älykäs, että keksi ottaa avaimet avukseen. Ja traalla voimalla Annukkakin saa vihdoin laatikon aukeamaan. Ainakin melkein. Siinä missä Miika on jo ottanut vähän etuvauhtia. Mutta onneksi Annukkakin on hyvin nopea liikkeessään. Miikan display on hyvällä mallilla pystyssä, mutta ei se mitään, niin on Annukallakin. Miika asettelee siellä jo hyllylevyjä, kuten Annukka samalla vauhtia perässä. Annukalla on jo displayn logotkin paikallaan, mutta ehkä ne ei mennyt ihan tarkastuksesta läpi. Hyllyt ovat Annukalla väärinpäin ja logokin kuulemma vähän vinossa, mutta ei se haittaa. Annukka on onneksi niin nopea. Miika vielä jäätää siellä ihan rauhassa, ihan hissukseen. Eihän siellä mitään tapahdu näköjään siellä Miikalla. Siinä missä Annukallahan on jo ihan kaikin puolin valmista. Ohoi, mikäköhän sillä Miikalla vieläkin kestää?